myös opiskella, jotta puheen ollen onneksi olkoon kandidaatille. Hei, soitit kriisipuhelimeen. Kaikki palvelulinjamme ovat tällä hetkellä varattuina. Ole hyvä ja odota hetki. Vastaamme puheluusi mahdollisimman pian. Onks se okei? Ai, mä vai? Hei, missä? No joo. Ai siis, no, ihan joo. Kiitti kysymästä. Hei, sä et taida olla näistä juhlista. Ai, mistä juhlista? Tästä sun takana olevan talon juhlista. Ai, sori. Mä en tajun, että on kuin koti. Mä voin kyllä tästä lähteä. Hei, ei siis haittaa mitään. On kiva saada jonkun munkin juttu seuraa välillä. Niin joo. No mut hei! Mä en esitellyt itteeni. Mä oon Laila. Kiva tavata. Mä oon Eve. Eve! Eikö jouluaattona? Christmas Eve. Niin kai. Hei! Saanko mä kysyä, miten sä päädyit tänne? No, se on kyllä tylsä tarina. Mua kyllä kiinnostais kuulee. Mä kans haluisin muuta ajateltavaa. No, mä asun tossa naapurissa. Ai, mulla on naapureita? No, vähän tuolla kauempaa. Haa, mitä mä oon nähnyt sua ikinä aiemmin? En mä tiedä. Tai no, se selittää, kun eihän mä oon mitään kävelylenkkejä pahemmin tehnytkään tuolla. Kerro vaan. No joo. No, mä olin tossa kävelyllä ja halusin vähän niinku raikasta ilmaa ja ajattelin, että jos näkis vaikka lunta. En mä tiedä. Sit mä jotenkin vaan päädyin tänne. Okei. No mut sä päädyit just oikeaan paikkaan. Ei mun joulujuhliin. Jonne päätöpäin myös sä oot tervetullut. Ai, kiitos kutsusta. Mä ajattelin, että mä varmaan lähden tästä kotiin. No okei. Harmi vaan. Ois ollut kiva tutustua mun naapuriin. Niin. Mä en oo vaikea semmoista juhlia tyyppiä. Ei tarvikaan olla. Siis tuolla voi jutella ja tanssia. Muiden kautta sit olla tekemät pitää. Go with the flow, you know. Niin. Mä ajattelin, että muuta sellaista peliä. Peliä? Millaista peliä?
Tai no, ehkä voisi enemmänkin puhua sellaisesta joulun terapiaistunnosta. Se olisi meidän porukan perinne. Et joka jouluaatto me mennään rinkiin. Ja sitten muut laittaa silmät kiinni ja yksi pitää silmät auki ja se sitten kertoo jonkun oman salaisuuden. Tällä tavalla on kato helpompi puhua muille, kun ei näe niiden reaktioita. Et miten olisi? Mä kyllä tykkään peleistä, mutta en mä tiedä, olisiko toi ihan mun juttu. Hei, siis mä voin kyllä kertoa, että se on pitänyt meidän ystäväporukan kanssa kaikki nämä vuodet. Ei sille, että se muuten pysyisi, mutta sun kyllä pitäisi kokeilla sitä. Mä en ole kyllä ehkä nyt ihan parasta seuraa. Come on! Hei, mä voin vaikka näyttää esimerkillä. Laita sä aikaksi silmät kiinni. Okei. Mun ensisuudelma oli tytön kaa. Vaikka mä oon kertonut kaikille, että se oli pojan kaa. Ei toi olisi ollut niin paha. Wow. Okei. Mut tolla tavalla. Sun vuoro. Okei, no. Välillä musta tuntuu, että olisin niinku maailman reunalla. Haluaisitko sä kokeilla olla toisella laidalla? Ai mä voin sinne juhliin tulla. Oikea sinne. Tästä tulee eeppistä. Hei, hyvää joulua.